stunned to death. Yes. Open team two. Dodi, huomenta. Huomenta, huomenta. Hungry Squirrel. Moro, moro. Eileksi sit. Odottelee kauhulla golfin alkamista. Oh no. Huomenta, huomenta. Viimeinen haaste mulle. Eilen tein sitä Devil's Duckersia. Tein. Kaikki muut onkin tehty. Huonommin tai hyvemmin. Huonosti suuri osa. Mutta kuitenkin kaikissa on joku suoritus, paitsi tästä. Katsotaan saada mitään. Katsotaan haastekuvaus. Mä en sitä kunnolla lukenut kaikki. Siellä on niin paljon numeromääksi, mutta en tiedä, jos ajatella asiaa. Luotaan se nyt. Eli, käännäs vähän. Okei, itse asiassa vähän tuo telkkari ruutu. Pähkinäsuus. Paras haaste viikaksi. Vähän pelottaa jo. Jälkeen haaste viikaksi. Oh boy. Hot Shots Golf. Open Tee 2. PSP. Turnaamon Tiger. Saan minigame modessa 200 points. 0,5 pistettä. Saa alla olevat tulokset tai paremmat etu- ja taka- 9 reijillä. South Alps CC etu 9-3 taka 9-3 0,5 pistettä. Nagawaka Public GC etu 9-5 taka 9-5 0,5 pistettä. Ja Michinoku Pass etu 9-7 taka 9-7 0,5 pistettä. Ja sit tuolla on huomioissa, että on samalla toivon save gamein, missä on ilmeisesti parempia hahmoja. Paremmat hahmot. On lokattu hahmot ja gear, jolloin haasto on helpommin suorittaa. On lais. Sana. Birdie antaa -1, Eagle -2, Albatross -3 tulokseen. Bugi antaa +1, Double Bugi +2, jne. Par on 0. Sumppee samppee, hyvää huomenta. Joo, semmonen haaste. Mä ymmärrän noit mitään, se on tommoset hemmetin urheilutermejä, perkele. Mä vaan pelaa peliä, mä minigame, se kuulostaa vähän videopeliltä. Mennään sinne. Mä oon golfia, mä oon pelon viikolti, kyllä mä tiedä mitä siitä. Mä oon vaan löynyt palloa siinäkin. Jos peli on sanonut hyvä tulos, mä uskon. Joo. Joo, mitäs sumppasampe? No mitäs orava? Onks orava saanut haasteet tehty nyt sitten? Kun jossain vaiheessa oli aina joku viesti siellä. Ei ainakaan listalle ainakaan nää suorituksia. Oh, Tompakin on golfannut näköjään. Onko se aina joka on golfannut? Taitaa olla, ainakin niinku lähettänyt tuloksen. Makaan vielä täällä, kun heräsin vasta. Okei, huomenta vaan tosiaan. Just muistin, että mulla on kahvi loppu. Oh no. Okei, single player mode. Minigame, siellä on heti semmonen. Jos taas perinteisen tyylin pari tuntia ennen äänimerkkiä rykäs, joo. Voitatko paska. Expert, onko nää niinku niitä hyviä hahmoja, mitä sain? Sai tuolta sitten vai? Voisin olettaa näin. Uskallan veikata, että expert on parempi kuin novise. Nyt oli kuvaus. This dedicated swordsman has a swashbuckling shot, but is weak with impact and curves, not by impact golfis. He draws the ball. Mm-hmm.
Saksalainen mamma on ihan 6/5, okei. Okay. Elite Ice Queen, tää kuulostaa mun valinnalta. Tää Chad. Oh boy. Siinä on oikein Chad. On no. Virgin Mifune. Chad. Gloria. Super stylish golfer. Mennäänkö Leelle? Täällä on outfitteja, katsotaas. En mä nyt statseja katoa vaan. Täällä ei oo mitään outfitteja. Herra jästys. Tässä on kyllä kans aika. Nyt on paha valinta. Ai. Täällä on kyllä... Katson, okei, no mä katon kuitenkin statsia, vaikka sanoin, että en katon, niin... Kyllä mä menen Leellä. Täällä on power pikkasen enemmän, täällä on kaikki muut enemmän. On täällä parempi spinni, mutta sekin on aivan sama. Aina ottamassa kalsereja, no niin, totta kai. Niin, ja sitten kolmi on puuttunut, outfit hetkenä. Niin joo, tossa pääsee välittämään näitä. Niin tuo alempi niinku mittaa näitä equippeita leveljuttuja kai kans myös. Eli täällä voi vähän niinku parantaa, jos joku juttu on huonompi. Niin. Eli mä saan täällä powerin käytössä täyteen, jos mä tos pick. Ei mikäs täällä oli ollut, pinhole oli siellä ympäri. Niin sillä saa kontrollin täyteen. Tää on niinku vähän valinta, että mä max control, power ja max control. Mulla on joka tapauksessa ihan jees. Kyllä kontrol tuossa kohtaa, mitä tää pallo. Täällä on jäätävä myrsky. Ekaks ottaa parhaat statsit. Sit varmaan turnamamoden sijaan lasten shotin. Hetkinen. Lasten shotin. Katsotaan, kun käy. Infinity varmaan. Boost more skills, but makes curving more difficult. Näin, siellä se olisi valmiina. Onks outfitel mitään merkitystä? Onks ne vaan... Warp body. Oho! Oho! Okei. Nää on näitä vaikea valintoja. Ei toi peli tai haaste pelata yhtään. Ei, mulla menee toi chatti mutta päin perästä. Se on niin paljon kaikkea, että mahtuu just yksi viesti tuohon kokonaan. Vaikeita valintoja. Mario Maker oli. Me voi olla termiski. Oi joku. Tää aika meneekin sitten. Ui hui, pingviiniä suikko aika mahtava. Ui tääkin kyllä. Noo, kyllä. Ah.
täytyy olla ajankohtainen. Haluatko meidän pää on termis? Haluatko meillä joku muu? Se huonankin oli aika kiva. Mut toi maski ihan me hevosen kaiken. joo. No tosiaan myöten tää menee suuhun. Tarjotaan minigame, e-shot, normal shot. Onks tää nyt niinku lasten shotti vai? Tätäks sä meinasit? Onks nää niinku... käytännön eroi? Tuo hevosmaski on kyllä aika pähä. Huomenta, moro Fureti. Se oli muuten hieno, mutta maski vaan meni typerässä niinku sen kaulalle. Ja niinku kaulalle lävitte. Mutta se olisi ihan siisti. Mä olin tän zombi, kun se on vähän niinku termis. Normaal on turvamode ja easy on lasten, okei. Okay. Mut ilmeisesti lasten kanta ei oo väliä minkä ottaa. Eli voidaan mennä lasten. Mut niinku... mä oon tossa enemmän kontrolli. Tai jotain. Let's do this. Pakko se joku syy olla, et siinä on... se toinen on lasten. Do your best. Do your best! Okei. Okay. Moro vaan tosiaan Furetta. Mitäs tää pelistä toimii? Niinku kaikki golfpelit, mut... okei. Okay. Kuulostaa sulla musiikki. Oh? Ah, älä... oh no. Wow, okei. Okay. Oh no, niin paljon eri mittaristoja. Oh god, mä painoin vahingossa. Oh no. Hups. Kuulen tuulen puhalan pelissä sekä ulkona. Ohoho. It's windy. It's windy. Niinku toikin sanoo toi tyyppikin. Onks se joku... oho, ei mitään tommosia hyviä. Tai ei mulla tryttyi. Onks se joku niinku resetti? Mä haluaisin vaan niinku aloittaa alusta nopea. Ei ilmeisesti. Tartti se voi luulis olla, mutta ehkä mä en oo pistänyt ohjaimia kunnolla. Mulla oli tää emulaattorista vanhassa haaste, jonkun vanha haasteen takia täällä, niin mä olin kaikki napit on ok, mut varmistetaan vielä control mapping. Onks start? Hop hop hop. Kai se on valittuna. Eiku, aah, no joo, on se silti oikein. Kyllä se niinku on. Se vaan, aah, interact game, okei, tässä vielä niinku, aah, niin tossa lukikin exit game. Ei se haittaa, vaikka painaa vahingossa laukussa, kun hän ei painaa toista kertaa. Niin, aivan. Mid game data found, no. Pitäisikö mennä treeningiä ensin? Mitä treeningiä tarvita? Here we go! Here we go!
best. Okei. Tuolla on toi mailakin itseasiassa niin 60 yardia mun mailla on toi 6, okei. No, katota. Päin helvetti. Aini tuulikin vois katsoa. No Mane, morjesta. Katso toi lasten moodi kuitenkin. Let's do this. Okei, tuuli on ton verran. Käydä nopeeseen praktisessa. Tsekkaa, miten tää peli toimii. Tai treeningissä. Mitä mennä noin oikein housseihin? Kyllä siihenkään haluun mennä. Minigamei vaan. Pelataan, opitaan pelaamaan. Tai sit otan toi e-shotti. Katsotaan. Vähän liian lasten kyllä. Mut silti totta silti yli menee pitää olla aikaisemmin ottaa tuon. Finn Big Bossi, moi! Ai niin, kato, mä oon katson toi 60 mun goali, mutta se on se juttu, mihin se vaan näyttää ton mihin mun mailla lyö. Onpas mä tyhmässä. Tyhmä. Kun mä katson nyt karttaa vaan tälleen, niin joo, kun mä näin sen vihreän, eikö siis sinisen ton rinkulan tuolla ja mä näin sinisen tekstin, että 60 yardia, niin mä luulin, että ne on niinku toi se mun goali. Sehän on toi mun maila. Ja Sumpesan perässä, subscribe with Twitch Prime. Kiitos Sumpe, apua. Aloitais peli alusta ja luotaan kekkoskasku samalla. Kekkonen on lukossa. Miksi Kekkonen on lukossa? What? Ai niin, joo. Sen takia sä aloitat Twitch Prime. Kiitos Sumpe. Hetkinen, kun päästään resettaamaan touhuja, niin miten tää peli toimii. Niin. Pistään Devitto ruutuun ja luotaan kekkoskasku. Muistaaks tei sivu? Green! Noni. Devitto! Sieltä Devitto hymyilemä. Kekkoskasku, pieni hetki. Me ollaan sivulla yksi, no perhana. Täällä on tausta siis. Ei, me ollaan jossain. Tuossa on toi, kun saa jo puuta päin. Mitäkin siitä seuraava sivu? Joo. Joo, toi se on. Ollaan sivulla 26. Joskus puhemieskaudellaan Urho Kekkonen joutui muutamien isäntämiesten kanssa keskusteluun ajankohtaisista
toimeentulokysymyksistä, joka oli parhaillaan eduskunnan käsiteltävänä. Kekkonen selitteli tilannetta ja paheksui sitä, että maatalouden kannattavuutta yleisesti yliarvioidaan. Kesken puhemiesen sanoen joku isännissä virkkoi. Niin se on, niin se on. Ei maanviljelys ole koskaan kannattanut, mutta kun taiten elää, niin kyllä siinä hiljaa rikastuu. Näin. Semmonen. Mä en tiedä, onks tää kikkoskaas, kun joku maanviljelijä isäntä sanoo, että Kekkonen oli mukana tuossa kokouksessa. Okei, mikä se? Ootan se päivä, kun kirjan luette ja mitä sit luetaan, niin mä en tiedä. Sit voidaan aloittaa alusta, että se kuitenkaan olisi muuta. Enkä mäkään. Mä olisin varmaan sama kirjan alusta. Silloin luetaan todella sormusherraskirja, joo. Otetaan lause kerrallaan niitä. Lause kerrallaan juu, jotain tommosta, niin mikä ettei. Olis pitkää lukemista. Vitokirja, niin siis joo, Debito kasvukirja olis kans kova, mut mistä semmosen repäsä? Okei, continue. Ei, älä ota sitä. Pois. No, lyödään helvettiin, niin päästään äkkiä pois. Kirjakaavis. Niin aivan. Totta. Hyvä pointti. Knok. Kato. Kerran kun mä en yritä, niin kappas vaan. Termi tekee voltteisia. Niin. Just näin. No, ei ku. Nyt oikeas päin helvettiin, kiitos. Pisteet vaan sateelee, joo. Tonne noin. Haamos mieleen, joo. Joku tommonen zombinaama, niinku termiksi on kanssa Twitchissä toi. Se kuva. Myös emotekin siellä on. Tämmönen zombi. Alright, nyt kun me tajutaan vähän paremmin juttuja, niin tehdään paremmin juttuja. Päin vittua. Mut 40 silti. Okay. Let's go. Mikä oli tavoite? Se oli, mä itse pistän sen mun tohon viereen. 200 points on tavoite. 200 pointsia. Tuuli nappaa, mut se ei ihan. Helvetin kauas. -10. Next, vaan katsotaan. Pelataan yksi peli loppuun asti. 2x Lucky 50, niin se olisi siinä. Mikä vittu on Lucky 50? Mikä toi juttu, että saa samat tai paremmat tulokset? Se on varmaan sit joku. Onko se sit joku tupla juttu? Nyt muistan tuuli. Mitäs tuuli on? Nyt on suora vastatuuli. Katsopa lyödä noin. No, vähän pomppas kovaa pois. Kymppiin sieltä, come on. Pomppas niinku sieltä 50 kymppiin. No siis sieltä plus 10 nyt siinä niinku.
Melkoinen pomppu. No, vähän parempi vievsi mä. En sit tiedä mitä nyt pisteet se tarjoaa mulle. Mitä liikkuu kamera reset, se on X joo, mut mä en niinku mennä tonne MTV. Ei mitään tommosia, come on. Hyi pois. Jatka. Oh no. Nyt se jumitti ohjaimet. Okei, ei enää jumita. Niin mäkeen pyörimään joo. Mut siis niinku, kun mä olisin nähnyt noin pisteitä, toi punainen se on, eikö se ollut 50 yleensä sitä paras? Ja pieni rinkulakin siinä kyllä on, et se olisi kiva sille, aika tommat se liikkuu tonne päin, oh no. Okei, nyt se, okei, joo. Saatana tämmösiä pelejä. No ihan riittääks puhti. No sinne kaara, sinne meni kaartamaan. Perhän. No, kaksi silti he jäänyt miinukselle. Nyt on 100, puuttuu enää 100. Oh no siis, oh. Miksi ei normaa kamera kontrollit? Golf-peli kuitenkin vaan. Ja 30, onks se niinku paras täältä? Vai onks täällä yllärit? Hei, lyö taaksepäin! Ei oo sentään. Okei, ehkä 30. Okei, tohon noin. Oh god, okei. Tos niinku suoraan, mut kuis kovaa. Jos meidän, toi menee tonne asti, mutta se on myös vastatuuli. Oh god. Kamalataan vaan hapot täysin. Katsotaan kuinka käy. Kato! Sieltä! Kamo. Olisit katsotaan tänne 20. Siellä on 50. Se on kun niin kaukana. Itse mikä taso kyllä. Siisti. Onks tää niinku paras? Mistä tässä niinku vaihtaa maailma, jos mä haluaisin? Mä veikkaan, että tää on optimoi mun parhaan maailman niinku. Okei, onks tässä jos ei paina mitään? Joo, on. Joo. Tuolta vaihtaa. Siinä olisi aika liike. Toi niinku, tietenkin tässä on taas toi vastatuuli, mutta pitäis kova koetta. Toi olisi niinku, tuo takan toi juttukin, jos nyt siihen törmää. Toki täytyy taas ottaa huomioon, että mä lyön kuitenkin päin perästä. Ei se mitään. No, katsotaan. Katsotaan kuin käy. 10 edes. Hyvä. Nice! Okei. Okay. 50 on tuolla. Kymppi, kamo ei me. Green! Tuo oli kans joku 40, joo tuo oli punainen. Joo 50 tuo ylhä.
saatte nyt tuulen takia vähän hiljempaa, mutta ei. Ei. Last chance, no olkoot. Oh. No itseasiassa pelataan nyt loppuun, olisin vaan äkki vaan resetti, koska ei voida enää saada, mutta... Tuohon on sellainen hyvä tuuli tuohon kohti. Sata kolme. Nää. No ei, tää nyt oli tämmöstä. Oho, muuten. Vähän uutta vaan. Ei tän päältä vaikuta, kun vähän oppii paremmin. Tajuu, miten toi pallo toimii. Mä jotenkin, kun mä katson, että okay, tonne on tuulta, joten me lyö vähän hiljempaa. Sit se ei mene kuitenkaan sinne päinkään ja... Tossa olis toi e-shot. En mä tiedä. Gordon. Gordon. Let's do this. Okei. Mun on niinku vaan yks maailman tässä kyllä. No sen... Lihava poika. Joo, fat kid. Alien hominista. No, 20 ehkä. Hyvä. Ting! No, aivan liian myöhä. No, katsotaan. Mä oon piti jotain exit. Joo, paskan tää vähän helvettiä taas. Bitch! Mennäänkö Ishotil taas? Lasten moodil. Ehkä se on where to go. Okei, 100 pointsia. Mulla on nyt jo melkein parempi pistettä kuin äsken koko rundin jälkeen. Jos mä sain 3 pistettä sai viime koko homman aikana, mä sain ekan jälkeen 100. Toi vissiin toi auto, se ei ihan voi välttämättä luottaa. Voiko se myös painaa, mutta jos mokaa, niin se ei haittaa tai jotain? En tiedä. Aivan liian hiljaa. Mä toki en osaa arvioida noita prosentteja yhtä. Älä, ei tuu vielä voittopisteen välttämään, mä oon kerännyt miinuspisteitä täältä. Niin kuin näkyy.
Pyytää se vaan mökeen menemään, niin. Oh boy. Taas kuinka mä uskalla. Kai nyt jonkin tohon asti pitää jonkun myötätuuli ja kaikkea ja ihan päin. No 20 piirissä, come on. Mä en näe sitä tynnyrit account 20. Hyvä, ei ollutkaan. No. Tarvis se joku taas joku 50x2. Huijaa perhana, joo. Toi olisi niinku just niinku jäntti, mutta just tosiaan, että se on vastatuuli. Ja niin toi edes kerros, toi edes tiedä kuinka vahva toi on toi tuuli. Onko toi, tuossa nuolessa on tommosia värejä, niin kertooks se, vaikka se ei ehkä numerona mulla kerrokaan. Hipsuvarpaat, hyvää huomenta, mitä kuuluu? Et olisiko peliliike vetä tää? Mutta ihan täyttä, ei mitään yksinkään mitään järkeä. Kokeillaan vaan täyttä tosta, katsotaan miten käy. No, 30. No eihän se mene 30. Jumitus ja takareet jumissa eilisestä. Oho. Mitäs sä oot tehnyt? Onks sä jumppaillu? Kerännyt hilla. Aivan, noni. Saikkos paljon kerättyä. Tuossa tuli vähän liian kova. Yli 2 litraa. Nice. Neljäkyppi, ei se mee. Minulle riittävä manta keräsin yli litra, joo. Tossa on ollut jo aika pirun paljon. Kyllä tuolla pärjää. Otan tää viimeinen rundi, jos tulisi joku 5x2, mut voi pojat. Toski on taas Tiinan toi myötätuuli, niin mä en yhtään saa arvioida tota. No tässä mä oon usein lyönyt vähän hiljempaa, mut sit ei ole riittänyt alkuunkaan. Vaikka olen yrittänyt tuulta katsoa kanssa, mutta tuntuu, että tuuli ei vaikka yhtään mihinkä. Varmasti vaikuttaa, mutta tuntuu välillä, että ei. Moro Krede, onks tää Mario Golf? Oliski. Nyt ei viitti kaatoo puut päältä on myrskyssä aivan. Joo niin, se oli vähän tuulimikkelisiä. Eiköhän siellä ole. Täällä vielä osa raakaakin jopa ollut monelle poimelle hillaan. Noni, nice, se on hyvä juttu. Tai jakee golf, joo. Mitä kalava tietää? Ei, kiitos kysymystä. Ei mitään ihmeellisempi. Tässä vähän golfalla. Viimeinen haaste menossa. Viimeinen turnaamohaaste tämän kisan ohelta. Tavoitteena niin. 0,5 pistettä, jos saatais. Kiven, oi, come on, olis vähän kovempaa pommasta takas. Niin, mä sain ekassa, se on 100 pistettä ja mun lopputulos oli 90. Oo, eli tää meni huonommin kuin se mun edellinen, missä mä sain 103. Ei, katsi. Täällä saa aina lottaa, että onks tullut 7 vai 2. Vai joku litra tonne. Aivan. Metikköön.
Alright. Kyllä tästä, kyllä tästä. Niin on sekin jotain. Voisi aika töihin sitten mustikka pirkaa kahvihuone, oi oi oi. Mä soitin eilen kaverille, että mulla on sit mustikka, teetkö piirakan mulla? Aivan, sä oot se, joka kerää ne piirakat, mutta sä pistät muut päntä piirakat. Ei huono. Ei huono diili ollenkaan. Tein tässä kesällä töihin Dime Mint Muffin. Oi, oi, oi. Olispa tommosia työkavereja. Keräät piirakat. Sanoinko mä niin? Ups. Mä menen metsään kerää piirakoita, etteikö tei? Teillä on vähän huonommat apajat. No ei, se pomppas pois sit mukaan. Se peitti tonne, ei se oikeesti pompannu, se joku kävi heittäessä. Se oli sen kyltin takana joku tyyppi. Mä käyn aina silloin täällä tuon piirakka metsällä ja kerran siellä mustikka piirakata ja hilla piirakoita. Ai. Korkeus jotenkin. Eikö niin tuo onhan tuo, niin tuohon mihin mä olen tuo pallo aivan. Tuossa on se onkin, että mistä säädetään. Katsotaan se ensi kerran. Mr. Tomppa, morjesta morjesta. Tomppa oli golfannu, katselin, että sulla oli pistet kerättynä siellä. No kun ei oo kahvia, niin on kaakata näes. Se on hyvä vaihtoehto. Miten tuon pallon lyödä? Tuossa on toi, sivus näkyy toi, mut... Mä sitä niinku... No mitä toi niinku... Tuo on vissi joku speed up nappi, tavaran tai emulaattori juttu. Ihmettelin mitä se tekee, mut se on varmaan semmosi. Ei painata siis sitä. Tos kohtaa pystyy, okei. Eli jos mä haluan tos niinku tommosen matalan, niin se osuu tohon seinään. Niin mä painan tota ensin, pidän alaspäin näppiä pohjassa. Kai, toi meni siltä kohdalla. Niin mä löin pallon alasa, mutta joo. Okei. Ting. Mut mistä viimeksi tuli se 2x? Mä en tiedä miksi tuli, mä sain semmosen viimeksi. Tai silloin joskus aikoinaan. Mut mikä sen kriteeri on? Nyt saa ihan sanoa. Et millä perusteella semmonen tuli? No, monenpäin. En tiedä, ehkä siksi, koska meni vahingossa. Niin aivan. En tiedä. Oliko se osuus tolpan kautta ehkä? En tiedä. 20 edes?
laki tulee pullolla, okei? Okay? Et siinä ei oo mitään syytä eikä sääntö. Se on erittäin persistä kyllä sitten. Kai siinä mä oon nyt oletettu, osut siihen lautaan takana, syytä se kimpo on hienon trickshotin tai jotain. Jos se nyt oikeesti on vaan RNGtä, niin ei kai se voi, ei se voi olla. Nelkyt. Noni. Oh, come on! Nyt ryöstettiin. Oi voi. Careful of the wind. Just now. Nice shot. Mä en mene sitä kestä toisen kerran. Ei sentään. Ei noin kova olisi moni, että paina, mutta tota. Ehkä se, no, kymppi edes, kymppi. Nohoi, hienosti siihen viereen taas. Aha. 30 kerrät, no ei sitä ei tuu kertomaan. Ei noin, perkele. Nice shot. No ei se niinku just täydellisen kovaa, mut kun mä en halunnut. Mä no kyllä se vaan osu vähän sivuun, mutta ois kyllä voinut. Jopa olla ihan jees. Jos ois mennyt vähän sivun patokin sinne. Mä ajattelin, mun olis mennyt taas vähän hiljempää lyödä. Ei se ollut siitäkin, se oli ihan muistis kiinni. Okei. Okay. Ei, Mä taas haluan peruuttaa, mutta eihän se toimi niin. Lyödään tässä vaan kerran per reikä. Tää on tämmönen minigame-rata. Että on vaan yksi niinku lyönti ja pitää pistei koettaa saada. Tässä on monta eri reikää. Ja reiä riippuen saa eri määrä pisteitä. Mut siis joo, kyllä. Nine holes, one stroke per hole. Each hole has multiple cups. Harder cups earn more points. Go. Do your best. All right. Mä olin painaa, piti että painan kokonaan, mä jotenkin refleksinä painoisin lopussa vaan. Ups. Oh.
ready to go, babes? No niin, nyt sit. Tohon. Nope. How in the... Tässä se oli kun nopea resetti kyllä. Perään mennä menu, alkumenun kautta lataamaan. Ehkä tässä onkin, ehkä mä en tajunnut sitä, mutta... En mä tiedä. Miten niin snap? Mä meinaan, just halusin, että se sitä kautta lentää sinne reikään, mutta sitten se ilmeisesti vaan jäi seis. Turbo ne päälle, jos ei haluta, kun haluaa aloittaa. Ei, mitään turbojuttu. Ei mitään emulaattorikikkailu yhtään. Aluksi mä kävin, kun mä en tiedä mikä se oli. Silloin kun mä käytin aina sen, niin semmoisi paikalla lapas kohta. Mutta ei. Pelataan pelit niin autenttisesti kuin mahdollista, vaikka käyttäisikin emulaattoriin. Ei mitään tommosia kikkailuja. Tämmönen liikaa tonne. PSP on kyllä semmonen konsoli, mikä pitkään pitänyt homma. Ihan just striimi mielessä. En oo ikinä varmaan koskenutkaan laitteeseen, mutta sen takia se olisi just siisti konsoli striimalla. Pääsis pelaa paljon semmoisia pelejä, mitä en oo ikinä kokeillutkaan. Niitäkö hitoksia erilaisia? Joo, onhan niitä. Onhan niitä. Oi, come on, kierrä sen takas. Come on, uskalla kierrä reuna. Hyvä, ting. Ja nyt saa, joo. Tässä tosiaan sai kierteitäkin, että just oot lyömässä painossa esim. Alaspäin, niin kun ospin, joo. Joo, mä oon painon niitä, mutta en mä tiedä. Joku hetkinen, niin... Hetkinen. Mä oon painanut niitä, mutta mä luulen, että se on niinku, että mihin se lyö sitä palloa. Eikä niin, eikö se niin kierrätä, että tulee just sitä kautta niitä jotenkin. Joo, siis joo, kyl. Niin, mä luulen, että se vaikuttaa korkeuteen joo, mutta sitten ei vaikuttanut. Kun mun mielestä Mario Party on semmoinen, että pystyy lyödä, vai onko se jossain tommosessa Nintendo Golfissa on, riippuen mihin lyö, niin se vaikuttaa vähän sen korkeuteenkin. Ja sitten se niinku, mitä korkeamman lyö, niin sitä enemmän tuuli vaikuttaa siihen. Mä luulen, että se vaikuttaa tommosiin juttuihin. Mutta ei, tää on joku paskakolf-peli. Perkele. No tää ei oo Mario eikä Nintendo, niin tää on joku vitu PSP. Se riippuu mihin kohtaan tulee pallo, kuin korkea. Niin, eikö se on just sitä, niin. Niin sumppe. Ihan oikein mä luulin. Mun ne spinnit tulee erikseen, kun pallo läntää. Niin, läntätessä. Joo. Lännäres voi vielä vaikuttaa palloa, onpa huijausta. The spinnable press direction button, moment of impact. Aivan, mä kyselin sitä riimailusta, mitä impact meinaa golfissa, mutta kuka ei vastannut mulle. Pinkki oli joo. Okei, joo. Okei. Ei kukaan.
Oho, 30. Good enough. Et jäse. Just näin. Mulla siis edelleen vaikea tuohon hahmottaa ihan niinku noin... No toi tuuli. Mä en niinku yhtään luota se, että se ei tee paskaankaan. Tai se tekee paljon, riippuen mikä on mun huonompaa. Ja sit tää voimakkuus, mä saan yhtään arvioida näitä. Yleensä jossain Nesin golf-peleissä aika hyvin osaa arvioida, kun näkee oikein 60 yardia, sit kun jättää sen verran lyömättä, niin jotenkin tässä mä en osaa. Tommonen tuuli, kysymysmerkki, toki voimakkuus, mutta... No. No joo, just näin. Mennä nyt johonkin edes. No ei sehän se mene. Kymppi, kierrä kymppi edes. Kiitos. Tuli oikealle vauhti tuntematon, niin siis se vauhti tuntematon toki aina, mutta sekin on, mutta silti. Onko mä eri puolella kuin yleensä? Onko mä oon? No, that's cool, mä oonkin paremmin tota punaista kohti. Mihin mä sen paiskasin oikein? Kymppiin kymppi edes, come on. Nesin golfi on parempi. Rest assured. Let's begin. Go on ahead. Mikään. No varsinkin se mitsin Open Tournament. Se niinku... Ai perkele. Mut mä äsken viittasin ihan siihen, minkä nimi on vaan Golf. Se Open Tournament on kyllä kova. Se vitsin Fighting Golf oli... No sekin on, se on melkein sama kuin se perusgolfi, mutta... Oho, mut se oli sieltä jotenkin kusina. Syyse, moikka! Tää on ihan loistava, tuli tauttua. Tauottaa intissä. Joo. Oh, missäs toi puhelin hiljaa tosta ja se kilisee, kun oli se mikrofoni. Golfta pelaa. Niin me pelattiinkin joo, tol Switchin kautta. Mä en osaa käyttää kännyköä, mä otetaan vahingossa. Pitää pistää hiljaa siellä, mä otan vahingossa talokuvia jalasta. Okei, nyt on muuten. Kyllä mä oisin jo kuvitella just jollain PSP:llä, just jossain intissä esimerkiksi, niin voin kuvitella, että olisi ihan täydellinen tämmönen ajantapapeli. Hups, en mun panna mitään tossa kohtaa. Mm.
Miksi se vaan reset nappi? Let's begin. Go on ahead. Okei. Okay. Nyt yritän edellä vähän, mutta... Toi pinkki on niinku impact, mutta... Mutta toi palon... Silloin pitää painaa nuolta siis vai? Kun nuolta painaa jo siinä vaiheessa, kun valittu tuohon mihin lyö pallo. Pitääkö sit vielä painaa sen jälkeen jotain vai? Vai hä? Aivan kun mä voin painaa samaan aikaan. Niin joo. En mä kyllä mitään spinneitä on kohta haluu laittaa, mutta... Testaile vaan. How on the... Niin mä oon painanutkin pohjan. Niinhän mä oon... tehnytkin. Kun mä painan sen niinku... Niin. Niinhän mä oon tehnytkin. Okei, mä rupesin miettimään, että sitä niin pitää painaa just siinä impactin kohtaan, kun sä mainit sen värin. Niin. Joo, siihen pitäisi tulla ihan kunnon spin, muutamat yardit spinna sitten eteenpäin tai taaksepäin, kun normis pysähtyisi, niin. Eli vähän kuin körpikolfi. Ankolf, mitä mä ymmärrän. Let's do it. Sama idea. Let's do this. Niin. Joo. Whoop. Edes kymppi. Älkää pysähdy se vielä. Hyvä. Okei, ehkä tässä pitäisi voi noin vaikuttaa. Ehkä nyt saa. Tää on taas, että kuinka paljon hiljempaa sitä jää kuitenkin tuo puoliväli, vaikka tuota 50%, mä en todellakaan siitä niin hiljaa lyö. Kai nyt johonkin tohon sit pitää ainakin. Sitten myös vastatuolella nyt sen tee, mikä hirveä voimakas se on. En käynyt itse seulosta nyt pelejä sun, mä unohdin taas vaan. Mä muistin striimin jälkeen hetken aikaa, jos mä päätin, että mä syön ensin, sit mä käyn kattoo, kun siellä kaupassa. Sitähän mä unohdin. Niinpä niin. Ruoka vei muistin, jep. Thank you.
Seurheilupelit. Ei niin kamala kuin urheilu, mutta... Onhan tää mitään. Jaa niin tos joku... Mä en todellakaan tiedä mitä toi approach meinaa, mutta... Mutta... Ei mun tarvikko. Tos on joku mittari, minkä näyttää, että okei, onko se niinku korkea vai matala vai... Matala vissi. Ei kyllä silti korkea mennä. Mä en oo pitänyt timeri missä vaiheessa päivä, mutta ehkä mun ei tarvii. Mä nyt pyrin tähän puoleen pisteeseen vaan. Mä löydän sen kyllä sit tuot vaan tässä kokonaan pois tuot. Ja venytetään vaikka tota isommaks. Noin. Paskas tosta päin helvetti, kun mä oon vahingossa. Mä jatkoin siitä. Lop! Okei. Okay. Mä en tiedä, eikö jumittaa sen, mutta ei sentään. Apua. Nyt yritetään hahmottaa, mikä on vitun järki näissä approachissa. Oh, no okei, okay. Ei panna mitään. Hyvä. Minne vittu se meni? Aika meni se yli, se joo. Mulla olisi niin pitänyt silloin, kun mä sain sen jonkun vitsin laki 100 se ykköskentä sinne, niin sen olisi pitänyt olla runi, mutta sit mä päädyin lopputulokseen 90, niin mutta. Sen olisi pitänyt olla runi kyllä. Jos mun eka runi on sitten 3, se meni ihan päin vittu. On niin kierisin, no eihän se kieri, se on kaukana. Oli nää, kun se ei mennä tolppaa edes. Hyvät kamerakulmat. Niin mun jännitys. Se ei ole lähelläkään. No ei... Tässä on niin kusinen, että miksi se on vaan reset-nappia? Paskaa peli. Ja niin kun tässäkin pitää, että se antaa mulle sen interruptin, niin pitää lyödä päin helvettiin ensin. Ainakaan kun mä painoin aiemmin pauseja noita, niin ei ollut mitään semmosia nappeja. Niin tässä kohtaa se tulee. Thank you.
that thing. Okei, tuuli on kotona. Nyt tuli tosiaan helvetin kova. Nyt sit ula kannustaa meitä voittaa. Windy. Elikkä. Tähdetäänkö tohon noin? Tuuli on niinku tonne 50 kohti. No, katsotaan. Hups. No, 30. Kelpaa mulla oikein hyvin. Kelpaa oikein hyvin. Sitten. Saivalleen hiljana. Ei välttämättä. 40. Nice. Ting. 120, enää 80. Se olisi siinä. Toki, se voi olla mokata saada miinuspisteitä, että et. Pitää pysyä siltikin skarppina vielä. Let's do our thing. Ai lyödäänkö pallo pussin reunalle, joo. Siinä on aika hyvä. Siinä on aika hyvä kyllä. Hetkenä, ei mitään tommosta. Vai onko se Jussi juttu? Siinä on juu mestari. On onnistunut useampaan otteeseen. Laskin sen varaa, että se kompahtaa takahtua niinku seinästä, mutta meni vähän liikaa. Vähän liikaa. Kierri nyt siitä takas. Ei, se jumahti siihen. Ei, kierri vielä. Kyllä se kierri vielä, se kierri vielä. Kierri vielä. Ei, ihan. Okei, okay. Enää 90. Jaas, me aina siivonut. Mä lähden iltapäivästä kauppaan ostamaan sitä hillosokeria. Moi moi, moikka hepsuvarpaat. Oikein mukavaa päivää. Kiva, että kävit moikkaamassa. Alright. Tämä auto ei ole hirveän luotettava. Tämä vaan itse painaa joka tapauksessa. Kierreis 10. Saada äskeinen menetys. Let's do our thing! Niin, vittu niin. Eli. Nyt on niinku... Tämmönen kierre niinku sit toi tuuli ja... En mä tiiä. Nice shot! Mä oon
kymppi edes. No eihän siihen mennä. No vielä voi tulla. Pari 50. Terve Mursubovi. Huomenta päivä. Mitäkö täällä kalpa turramohaatte etenee päin persettä? Etenee, kiitos kysymästä. Mutta mitäs Mursulle? Ei mun oo mitään chanceina. Apua, eikö etkö onko? Ei, näistä tuli joku lucky double, niin sit varmaan on. Mutta eihän semmoista tuu. Aamusriimit tuli vetästä pari GP-kisaa ja Marblesia aamukahvat hörpitty. Nice, nice. No, moro Spikeli, kiitos hostista. Huomasin kyllä äsken, ei sanomatta kun höpisi jotain ja muuta. Moro vaan Spikeli. Niinku kaiken järjen mukaan mä lyön sen melkein täyttää myötätuoli ja sit se ei sit niinku yllä sinne paikalle, niin mä en vaan jotenkin hiffaa. Niinku jos mulla on myötätuoli ja niinku, no en lyönyt ihan täysin äsken, mut kuitenkin. Niin kaiken järjen mukaan sen pitäisi yltää edes siihen, mihin mä tähtäsin. Thanks for playing. Wow. At your service. Let's do this. Do your best. Tulee parempia lyöntejä. Kiitos tipsistä. Paska peli myös. Ensimmäinen huono peli tähän mennessä. Koko haastekisassa. Se on vaan sen takia, mä en tykkää urheilupeleistä ylipäänsä. Miten niin huono? Se, tää ei oo Nintendon paska. Odotanpa. Näin. Eikö ole yhtään piste mukaan? Ei. Let's do this.
Tää ei toimi niinku oikeet golfpelit, eli hyvin. Niinku Nesin golfi. Minus kolme, oliko en mä ois käynyt siellä, enkä varmaan käykään. Mä yritän minipelipaska ottaa vai. Se riittää mulle. Let's do this. Toi kuulostaa siis, niinku pitää tietää golfin vitun sääntöjä, mä ei kiinnosta. Mä pelaan mieluummin minipeli. Vitun paarit ja bugit ja... Ei kiinnosta. Liikaa urheilua. Okei, okay, periaatteessa ei tarvitse tietää mitään muuta, että... Mitään muuta, että osu reikää. Mutta... silti. Juttaa se etukäteen vaan. Liikaa kuuntelua, kun sääntö open. Niin on, niin on. Se on hyviä golfpelejäkin, niinku, ne on just Kirby Golf, Kirby Dream Course on maailman paras golfipeli. No NES Open Tournament on ihan jees, ja just se ihan perus golfikin, ne sillä on jees. Wii Golf ihan jees. Sit oli joku vielä, mulla oli joku mielessä äsken vielä. Ei tuu enää mieleen, äsken oli joku oli mielessä. Minä en tykkää urheilupeleistä, en mäkään. Varsinkin jos ne on liian yrittää olla liian... Eihän tääkään yritä, tää on ihan tämmönen... lasten urheilupeli, mutta silti tää on liikaa urheilupeli. En kyllä itsekään golfista muuta tiedä, kun mahdollisimman vähin lyöneen pitäisi saada paloreikä. Joo, eihän mäkään muut sitten. Golf Story piti sanoa, se oli ihan jees kans. Sain yli 60 teille. Missä tuli 60? Devilis, aivan, joo. Itse, mulla kävi siinä silleen, että mä tein äänitestiä. Mä vedin siinä melkein saman tien 60. Mutta sitten kun mä piti oikein runi ottaa striimissä, niin siinä mennyt, ei se nyt hirveen kavan loppujen lopuksi mennyt, mutta kuitenkin. Vituttikin tuli, että niinku vahingossa tuli yli minuutti jo ihan ennen kuin se otti kunnon yritystä. Ja sit kun alkoi yrittämään, niin ei tullut millään. Yli 4 tuntia. Okei. Okay. Okei, no sitten. Mulla meni siis tosiaan, se oli mun kolmas yritys siinä äänitestissä. Eka yritys kesti semmosen niinku 2 sekuntia, kun mä en tehnyt mitään. Toka yritys kesti joku 30 sekuntia ja mä en ollut tyytyväinen se ääneen. Sitten kolmas testi oli yksi äänitesti vielä, sitten meni yli minuutin. Sitten mä olin sellainen, jaa, okei. Pitääpä lähteä yrittämään vaan haastattaa. Tää on varmaan nopea. Joku 40 minuuttia siinä varmaan taisi mennä sen loppujen lopuksi, mutta ei 4 tuntia sentään. Oho. Mitä mä teen? No 40 riittäisi ihan hyvin. Okei, nyt on kova tuli tonne. Olisiko se niinku... Onko taas vittu toi tuuli ei yhtään mitään väliä. Onko se edes kerro, että tulee voimakkuutta? Kello. 3 metriä. 40.
Dos. Vastatuuli. Tässä on taas, taas mä arvioin tämän ihan päin helvetti. Niinku. 100% olisi tonne niinku juorapakkoon. Mut muuten tässä pelissä vaikka mä löysin jollain 80%, se menee tonne ihan yhtä pitkälle kuin se nyt näyttää. Vaikka on vastatuulikin. En mä tiedä. Mä vaan luotan tän pelin noihin juttuihin yhtä. No kymppi edes. Uskalla kerran on hyvä, kiitos. Pääsee jotain pistettä haastetta, joo se on aina. Aina pitää edes semmosia puolikkaa pitää lähteä metsästä. Mulki on nyt aika lailla tavoitteena ollut, edes jokaisen haasteesta edes puolikas piste. Se on niinku mihin mä oon pyrkinyt. Saa nähdä mitä tän kaa käy. Miks mä muuten löin tolle? Tuuli on tonne. No joo. Laki, no jes, saatiin kympis toi laki. Yeah. Tää on taas mä luttun tuule yhtään. Willas. Osuiko ton kive? Kerroks ne? Ei, kerri 40. No joo, joo ei sinne päinkä. Lucky Glow, joo. Mä kerran sain, se oli tyyli mun toka yritys, mä sain ykkös rundilla Lucky 50. Ja ajattelin, että joo, tää on se. Mut sit mun lopputulos oli 90. Sain miinuspisteen vaan loppuist sitten. No. Meepä sit sinne. Kiitos. 80 tarvittais. Ei oli silleen. Pari 40. Onks 40? Mä oon aikuisuutta 50. Vaikka ois kuinka kova onnistunut löymään. Vaikka olisi myötätuulikin ollut vaikka mitään muuta. Mitäs toi 40? Vaikuttaa... Siellä se olisi. Kimpaisiko toi... seinän kautta, jos tonne paiskais? Vai olisiko tosta etukäteen? Noinkin mä ikin luota. Nyt on vastatuulikin ja... Sitten kuitenkin osuu tohon johonkin. Vaikka se kuin näyt. Tonne se menee, ei vitus mene. Tärän tonne. Voidaan täysin vaan. Siinä on vastatuuli taas. Niin. Ehkä se kimmahtaa siitä seinästä. Taikka se ehkä se yltää just siinä niinku tolkin voimalta niinku. Just niin. Just one more. Laki 50 tai laki 40kin riittäisi. Mä en tiedä minne perusteella se laki tulee, mutta se riittäisi. Hienosti. Ei sieltä mitään väliä olisi ollut. Hei, uusi PB.
kai. No siis te. Thanks for playing. Vittuu muutenkin. 40 ehkä silti. No vähän vielä olisi kierrätty. Oh. Tulee noista Thank for Playing -ruudusta mieleen niitä MTV3 vanha välijuttuja. Ennen mainoskatkoa niitä jälkeen. Joo, totta, kun sanot ne. Vähän se juu. Me ei anna joku laki mua. Ei se. No, 50 silti. Mä oon tyytyväinen siihen. Nyt on taas niinku tommonen tuuli, mut sit on taas joku vittu 0 metri, 1 metri. Kolme metri. Minne vittu se lähti? Noniin, kiitos 50. No niin, hyvä. Onko nyt 100 sentään jo, vaikka tuli pari huonompaa välissä. On. Tai siis yksi huonompi välissä. 50, 0, 50. No niin. Sitten 0, sitten taas 50. Se riittää. Se tahti riittää hyvin. Ja miten näin vaan. Riittääkö sen puhti? Kyllä se pieni niin kuin toi toitos. Riittääkö? Ei millään, ei riitä putilta ylittää. Ei millään, en tiedä, ehkä riittää. Onks se joku kokeilla oikein, ruvetaan ihan täyttä tuolla. No eihän se riitä, eihän se voi riittää. Kyllä se tos pauhtii kuitenkin saatu salamäistä. Se menee päin vittuun, on niinku muut. Oo, 90. Tuolle on tonne, tohon joku suht heikko lyönti. Mut tän pelin kantais Mika on heikko, tossa menee kuitenkin tasan yhtä pitkään. Toiskentässä ei mene sille puolenkaan väliin tosta. Vittu. Kymppi edes, sieltä saadaan äskönen takaisin. Watch the wind. Watch the wind, joo kiitos. Okei. Okay. Oh. Apua, kamera please. Mä yritän hituisen vaan liikuttaa sitä, mutta sitten alkaa tärräämä. Jos mä tohon pistän semmosen vitsin kiertouhu. Mutta mä sitä yrittänyt ennenkin. Mut toi menee aina päin perässä, mutta toikin jää niinku vajaaks aina. En mä tiedä. Toi taas menis saas tonne ihan netisti. Tässä on taas myötätuuli, mut vittu, kun se ei tee yhtään mitä. Tai välitäkö? Välitä. Nice shot.
Kieri alas asti. Kiitos, kiersin. Älä jää sen reunan. Vähän näyttää pahat siellä reunan. Hyvä. Laki, jes. 80. Nyt sit. Nyt olisi 20 tarvitaan. Sitten ei saa tullut miinuspiste. Oh boy. Okei, okay, mikä se oli semmonen helppo? Mikään ei oo mulle helppo, mutta... Oh. Okei. Okay. Toi olisi just 20. Mut sit silti ei saa tulla miinuspiste, niin... Mua pelataan sen takia se, että... Tässä koitetaan 20. 50 kuitenkin myös ihan tossa noin. Mut ku... niin. Se niinku näyttää vaan mun mielestä helpommalta tavallaan, en mä tiedä. Ehkä se vaan siinä on semmoista monttu, ehkä toi 20 sen takia helpompi. Tosta ku 80% lyönti. Oho, tuli vähän kovaa. Kierri sinne. Ei vittu, no ei tuu miinuspiste ainakaan. Vielä kaksi rundia aikaa saada 20 pistettä. Eikä nyt ei yritä noita ylhäällä olevia ainakaan. Kymppi edes. Sitten seuraavassa kentässä. Riittäis 10. Okei, okay, meidän puuttuu 10. Voi pojat. Et seks tuolla keskellä on just toi 10 tarjolla. On. Eli tää niinku tuntuu, ja se on niinku oikein kunnon tommonen mäki. Et se pitäis valuu kyllä sinne, kun hän ei oo mikään huono apua lappeja liikaa. Mikä mä haluun. Uskalla kierrä sen reunalla. Uskalla kierrä sen reunalla. Kiitos, se oli 200 pistettä ja puolikas piste. Just ja just. Termis, moro. Huomiska Terri syön golfaa ja mä ajattelin sua, kun mä tein se. Tässä me nähdään se vielä tässä. Ainakin siis toi naama. En mä tiedä mistä toi hame tuli, mä oon valittu se oli tyylikäs. Mut siin niinkun... Täytyy hää asu, mutta... Siin on points 200. Jee! Yeah. Miten osaskin asunkin mätsätä? Ei kun joo, kyllä mä tiedän mitä sitä tykkään. Thanks for playing. Pitäis kokeilla vielä. Ah, mua ei kiinnosti yhtään pelata nyt oikein. Tuon pistejuttu. Etu 9 miinus. Lika numeroitakin mun päähän. Oh. Kai mä kokeilla. Eli onks toi sitten... Challenge vai? Vai stroke play? Stroke play vissiin vai? Joo, se on vissiin stroke playista vai? Joo, okei. Okay. Voisin kuvitella vai? Näin. Mut joo, olin... Et miten onkin noin yksi yhteen näin striimin pikkuva näin äsken? Aivan. Joo, mä miettisin siinä haaman valinnassa, että haluanko mä niinku semmosen hot tyttöniseen vai hot termiksen, se mä päädyin termikseen. Sitten se oli myös tää hevosi. Kilpailu oli kovaa, mutta termis voitti valinnan. Hetkinen, mites tää nyt toimii?
Ehkä nine hole in ja out. Aivan. Et ei tarvi... 18 olisi kaikki putkeja. Mitä mä Discordissa lueskelin, se oli vissiin alun perin, että olisi pitänyt vetää kaikki putkeja. Mut riittää vissiin, että... Nine hole, nine out. Että Jaken alkuperäinen hyvä mieli olisi ollut vielä hurjempaa. Okei, se etu 9. Eiku miinus 3 on tavoite siis, joo, kyllä. Terence voitti, mutta oli kanssakilpailijan tasokin sen mukainen. No. Okei, kokeillaan tämän kerran. Vaikka mä... Oh, hieno loikka Terence. Kokeillaan nyt kerran, vaikka tosiaan se puolikas piste riittää mulle oikein hyvin. Tai kohtaa voisi ottaa vaikka Tenkoku. Oikeas yläkäs lukee... Aha, lukee vai? No perhana. Hetkinen, vaihdetaas. Joku voi erehtyä luulta Devil Ducker siksi. Olisiko niinku tunti tässä? Okei, mä kokeilen kerran, katsotaan miten käy. Katsotaan kuinka käy. Kenen? Kohan mä vihan tää kamerasysteemi tässä. Oh no, missä mä vetelen tuo? Kreikan tuolla. Mihin sä meet oikein? God. Okei. Okay. Itse asiassa läpsyttelin tätä offstreamin, tuli 270. Jaa, tommoset offstream treenailua, hoho. Oh no, meni. Mä katsoin, se oli mun hahmo. Mä luulin, kun hemmetin joku rotta tuli juoksemaan ottaa muihin tuon pallon tai jotain. Mutta se olikin aika semmoista treenailta. Joo, jumalista. Joo, kyllähän mäkin. Mä vahingossa treenasin Devil Duckersiin, kun tein sen äänitesti. Että ei mulla ole varaa sanoa mitään. Oh no. Täytyy grindaa offstream, et voi siis streamissa vetää yköisellä täydellisen goddierra, niin nimenomaan. Stay cool. Oh no, mitä värinää. Wow. Ding. Total plus 1. Joo. Eikö se ollut siinä? On värinaiset ominaisuus, joo, varmasti. Urbanis Golfin monin pelistreamit on ollut joskus aika villiä katsottava. Kun siellä kirmaa taas pelaajia just tuolla samalla tavalla. Aivan. Mikä se golfpeli, mitä mä joskus pelasin, jossa joku missä kaikki räjähteli ja tommosta. Hetkenä, mikä sen nimi oli? Siitä on vuosia, kun mä sen striimasin. Katsotaan. Minkä näköinen Everybody Golf? Mä oon nähnyt sitä kyllä. Mä en katso, minkä näköinen se olika. Ai joo. Oon mä tota nähnyt joo. Olisiko joku Extreme Golfi? Ei se toi oo kyllä. En tiedä.
Mitäs vaaditaan Kirby golfi? Se on hyvä Kirby peli, tai siis hyvä golf peli. Joo, mutta haaste on aika muu. En mä lähe yrittää. Puolikas pistä riittää oikein hyvin. Oi. En mä kyllä halua lähteä parantaa suorituksia. Mä oon ihan tyytyväinen näihin. Tasan 11 pojo. Se ei oo paljon mitään, mutta on se jotain. Ja katsotaan illalla. Voittajan ei tarvitse yrittää. Sepä siinä on, kun nyt jengi tänään innostuu kiskasemaan. Se mä katson, että on tullut Tenkukuun hirveän monia pisteitä yhtäkkiä. Siellä on kaikilla melkein 2 pojoa, paitsi mulla on 0.5. Devil on vetänyt melkein kaikki, mutta se oli aika nopea. Alieni olisi helppo vetää kyllä 2, jos jaksaisi. Gamecrunchissa ainakin pelasi toi piruhämärä Transformers-golfia. Joo! Joo, mä muistan kans joskus nähneeni. Niin. Sitten pelasi se kans tää vitsin sammakkogolfia. Se oli hauskan olonen. Mikä frog golf tai joku tommonen. Frog King. Eikö se ole eri? Se on eri. Se on se vitsin uuja peli. Frolf. Olisiko ollut semmonen? Joo, kanssa on Transform. Ne on paljon vaikka buggy-golf-pelejä. niin. No, apinat oli aika lasten. Toi Ape Escape, se oli aika helppo. Sitten kans toi... No mä en... Joe, se ei oo ihan lasten, mutta sekin menis kun vääntäis vaan. Tengoku. Se voisi olla toisen emulaattori ihan mentävissä, mutta en mä jaksa sitä alkaa nyt vääntää. Two in one. Sekin... Vitsi. Sekin mä jätin sen takia kesken, kun kello oli niin paljon, mutta kyllä sekin olisi mennyt 2, kun olisi vaan jaksanut vääntää vähän pitempään. Taksin mä en yrittänyt niitä muita modeja. Sekin on sitten... Katoin vähän kelloa silloinkin, mutta ei. Golf Atari 2600 siellä on paras. Ihan jees. Bulletti. Sitä ei lähde yrittää. Se on perkele hyvä peli, mutta perkele on kova haastekin. Tuo yksi piste on aika helppo. Se kakkoskentän bossi, se ennen mennään suht helposti. Se ykköskentäkin vähän kattoo, mitä tekee, niin se menee aika helposti. Anime, mä oon yrittänyt animesta ei kukaan kattonut pisteen, kun se oli aika lasten peli. Se vika boss oli vähän semmonen, mutta... Tämmönen kusinen, mutta niinku muuten se oli aika lasten. Se mua yllättää, että siitä ei kukaan kiskonut. Tai enempää täysiä pisteen. Alieni tosin se mä mainittiinkin jo, sekin. Senkin vaan pelaa, se olisi varmaan semmonen tunti. Kun kiskasis se. En mä sit niistä PD-ajutus tiedä, mutta en mä usko ennenkään hirveän pahoin varmaan. Golf-pelejä pelataan, se muutama lyöntä sit suljetaan ja kokeillaan. Ei. Eli ole Kirby-golfi. Sama pätee aika lailla urheilupeleihin. Se yksi kaavemmissa haasteissa, mikä on ollut, oli se vitsin... Se futispeli. Se jenkkifutispeli. Mut mä vihan sitä peliä jo etukäteen ihan vaan sen takia, että se on jenkkifutista. Maailman tylsin laji. Ja sit on tehty maailman tylsin videopeli. Oh. Ei sentään Kingdom Hearts, mutta siis tosi tylsä silti. Itellä ei oo muista golfpeleistä kokemusta kuin vaan Golf with your friends. Joo, aivan. Aivan. Itse on nautunut Golf with your friends kaverit. Joo, se voisi olla ihan jees. Mulki on se Steam, sen en oo kylläkin pelannut, mut... Niin. Sitten on se Tiger, joo. Tää voisi pelaa enemmän tämmösiä varmaan jees, mut ei. Itse ei toi minipelijutun lisäksi kiinnosta yhtään pelata enempää. Ja sitten Devil's Duckers, no toi piste tosiaan aika lasten, mutta toi 2 pistettä, eli pitää saada kaikista paras aika, niin ei mitään järkeä, kun tietää millaisia mestareja siellä on pelaamassa. Niin, ei. Siellä on paras on Gaborin 4-3 sekuntiiko, joo. Herran jästä, mä saan just minuutin. ei. En lähde yrittää. Candylän paras mesta siinä pelissä. Niin golfi saa, niin. Onko se ihan niinku karkkimaa vai perustuuko se jotenkin siihen lautapeliin? Onko se niinku lautapelissä tehty joku mappi vai onko se vai joku ihan Candyland? Vai Candyland the video game, the board game, the video game map? Joo, mutta ihan kiva haaste, ei oo tykännyt kyllä. Siis
Tääkin, mua vaan nyt ei just ei kiinnosta. Tääkin on ihan ok oloinen golfpeli. Mä vaan ei vaan nyt jaksa. Niin, kaikki pelit on ollut hyviä ainakin. Haaste tuli ihan jees. Mä itse asiassa pistin tuo Ape Escape. Pistin sen tilaukseen, että voidaan pelaa sitä ihan kunnolla jossain kohta striimissä, kun sekin on tosiaan semmoisia pelejä, mitä mun monta vuotta sitten jo pitänyt pelata striimissä, koska se on yksi mun lemppari 3D tommosia tasoloikkiin. Nyt päätin purasta bullettia ja tilasin se. Olen nauttinut, mutta valitan silti kaikista. Totta kai. Siis eka viikko oli aika tuskaa, siis ei haasteita takia, mutta just sen takia mä oikeesti, mulla oli semmosia 3-4 tunnin yöunia töitten jälkeen yritin pelata ja niin kuin oli tosi se, mutta sit sen jälkeen mä päätin, että en mä sillä yrittämään mitä ihmeellisempi. Niin on mennyt mukavemmin kuin sen jälkeen haasteet. Oli kiva päästä paljon Dreamcastikin pitkästä aikaa. En oo hirveästi sitä striimaillut, niin poltin noi pelit oli niinku pääs pelaa ihan kunnon drinkäs, kun piti polttaa sisään CD:lle noin, mutta kuitenkin oli kiva sillä konsoli pitkästä aikaa pelailla. Joo, ei katsi. Tämmönen taas tämmöisen höpöttelyks vaan. Ei kyllä tää oo tässä. Mihin mä hostailisin? Ei siellä haasteentekijöitä. Mennään vaikka Mipsumopo. Mennään sinne. Mipsumopo järkkää semmoista. Tää on nyt tai autolla ei ollut, mutta siis hän järkkää Lego tuommoista teemaviikkoa Suomessa nimessä Herra Hiestas. Täällä on paljon Kingdom Hearts juttua täällä kanavalla Herra Hiestas. Ei se haittaa. Hyvä tyyppi silti. Kyseenalaistaan vain Kingdom Heartsin. Mutta muuten mukava tyyppi, niin mennään sinne. Kingdom Hearts peliprojekti. Herra Hiestas. Joo. Mutta joo, mennä sinne. Siellä tosiaan ajellaan johonkin suuntaan Hämeenlinnaan näköjään. Mutta joo, nyt moi.